Yksi pois! Osuma! Jostain tuli. En tiedä yhtä mistä. Jostain tuolta tuli kuulee. Mä sain sen yhden, joka oli siinä vähän lähempää. Tuolla. Mä tulen tän umpyrkälle. Heitti granaatit. Joo. Yksi pois. Siellä naamioverkko suojaus on yksi. Osuma! Jostain tuli. Joo, hyvä. Punainen. Yksi pois. Ei itse olla tuossa. Itse olla. Joo, punainen, punainen. Okei. Okay. Kattokaa teitä tää, mä menen katsoa sitä pihan tilannetta. Punainen, punainen. Yksi pois. No. Mm-hmm.
On suma. En tiedä mistä tuli, mutta jostain tuli. Se olikin varmaan.